Näin Aleksu alle 2-vuotiaana veetapiksi iltaruuaksi ennen nukkumaan menoa. Mene syömään, tai mä laitan musiikin pois. Laitan mä musiikin pois. Mene syömään, niin mä laitan musiikkia lisää. Noniin. Mene syömään, niin sitten laitetaan lisää musiikkia. Pitää syödä, niin sitten tulee musa. Ei se varmaan halua. Hei, mene nyt sinne syömään. Kyllä kun se hiffaa kuulee, että... Alex, ota lusikka käteen, niin siitä tulee musiikkia. Ota lusikka käteen, niin siitä tulee musiikkia. Noniin, hyvä. Täällä totellaan suurta Jumalaa.